Joo, eli ollaan Pulkkilassa tässä Terästyö Nikulalla ja meidän pääasiallinen toimenkuva on, että me tehdään alihankintaa tässä paikalliselle isommalle toimijalle SSAB:lle, mitä he valmistaa tuotteita Pulkkilassa, niin jatkojalostetaan niitä ja ne menee heidän asiakkaille sitten tästä jatkaa matkaansa. Pulkkilassa on toimittu nyt aika lailla 30 vuotta. Isäni on aloittanut yrittämisen 86 vuonna, mutta 94 vuonna on tultu sitten näihin tiloihin ja ruvettu sen jälkeen niin tätä nykyistä toimintakonseptia tässä pyörittämään. Itse olen ollut 2004 vuodesta tässä niin täyspäiväisesti mukana ja onkohan 2014 vuodesta asti ollut yrittäjänä sitten. No, yrittäjyyshän on tullut mulla vähän niin kuin just tuossa puhuttiin, että 86 vuodesta, että mä olin 11-vuotias silloin, kun isä on aloittanut yrittäjänä, että olen niin kuin kasvanut tähän ja sille ei ole muita työnantajia ollut, että ei ole niin kuin sanoa, että mikä on ero palkkatyön ja yrittämisen välillä suoraan, kun ei ole siitä palkkatyöstä hirveästi kokemuksia, mutta silleen huomasin, että kun tuli yrittäjäksi, niin kuitenkin sitten, että kun tavallaan se vastuu siirtyy kokonaan, niin kyllähän se vähän erilaiseksi muuttuu se, että kun ennen on miettinyt, että no tehdään näitä hommia ja ne tehdään sinne, että sitten tulee vielä, että se pitää pyörittää se koko paletti sinne ja miettiä sitä kokonaisuutta kuitenkin. Siellä on silleen tilaa toimia, että ei ole silleen semmoinen, että jos ajatellaan niin kuin mennään isompaan kaupunkiympäristöön, niin siellä on ahtaamatta, että täältä löytyy niin kuin tila, että jos sä tarvit uudet toimitilat, niin se tontti ei ole ainakaan ongelma. Tai niin kuin kuitenkin ennen kuin lähtee, että jos olet niin kuin tehnyt palkkatyötä, niin kannattaa niin kuin lähteä sinne, että hankit jonkunlaisen pienen pohjakoulutuksen, että mitä se yrittäminen on. Että se on kuitenkin, siinä on niin kuin aika paljon erilaista kuitenkin, että se semmoinen ihan vaikka joku tämmöinen muutaman viikon peruskoulutus, että sä pääset niin kuin jyvälle vähän, että miten se homma toimii. Että se ei ole vaan suoraan semmoista, että lähdetään tekemään sitä työtä niin kuin ennenkin, mutta yrittäjän, että siinä tulee kuitenkin aika paljon sitä muutakin, varsinkin sitten siinä vaiheessa, jos lähdetään palkkaamaan vielä työntekijöitä.